Puhuttaessa Suomen jatkosodasta vuosia 1941 ja 1944 välillä, usein puhutaan vain sodista, jotka tapahtuivat Karjalassa ja muualla Suomen itärajalla. Harva kuitenkin muistaa, että sotaa käytiin myös kohti etelää. Talvisodan päättänyt Moskovan rauha vuonna 1940 oli Suomelle suuri torjuntavoitto. Vaikka Suomi virallisesti hävisikin sodan, se onnistui nöyryttämään suurta Neuvostoliittoa koko maailman nähden. Rauhan vuoksi Suomelle kuitenkin joutuivat myötymään suurin alueluovutuksiin. Alueluovutusten lisäksi rauhansopimus sisälsi pykälän siitä, että Suomen oli vuokrattava koko Hankoniemen Neuvostoliitolle sotilastukikohdaksi. Vuokrailujen tarkoitus Neuvostoliitolle oli sekä puolustaa Pietaria sulkemalla Suomenlahden pohja mahdollisimman kaukaa, että toimia pelotteena suomalaisille uusien sota-aikeiden varalta. Hankoniemen asukkaat oli siirretty pois kodeistaan vuoden 1940 maaliskuussa, ja Hankoon tuotiin vuoden 1940 aikana liki 30 000 neuvostosotilasta. Hankoniemen pelote ei kuitenkaan estänyt jatkosodan alkua. Suomalaiset liittoutuivat Saksan kanssa. Neuvostoliitto ja Saksa aloittivat pommitukset 22. kesäkuuta 1941, ja suomalaiset joukot ylittivät uuden itärajan yhdessä saksalaisten kanssa 25. kesäkuuta 1941. Myös Hangossa olevat neuvostojoukot aloittivat tykistöammunnat kohti mannerta 22. kesäkuuta. Suomalaiset pelkäsivät tämän johtavan Neuvostoliiton jalkaväkihyökkäyksen Hangosta, ja siksi tätä rintamaa olikin vahvistettu 20 000 miehen vahvuiseksi. Hyökkäystä ei kuitenkaan koskaan tullut. Taisteluita käytiin pääasiassa tiedustelupartioiden avulla, saaristossa ja tykistön tulenvaihdolla. Lopulta suomalaisia joukkoja alettiin siirtämään kohti Karjalaa, jossa heitä tarvittiin enemmän, ja samalla täysin ruotsalaisista vapaaehtoisista koottu Svenska Frivilligsbataljonen alkoi ottaa alueella enemmän vastuuta. Suomalaiset halusivat myös jatkosodan hyökkäysvaiheiden innoittamina valata Hankoneen vähemmälläkin miehistöllä, mutta ylipäällikkö Mannerheim kielsi tämän suunnitelman toteuttamisen ehdottomasti. Myöskään Neuvostoliitolle Hanko ei ollut kannattava sotatanner. Niemi oli kallis ja kaukoinen rintama ylläpitää, ja siellä olevia joukkoja kaivattiin kipeästi muualla. Evakuoinnit aloitettiin marraskuussa 1941, ja viimeiset neuvostosotilaat jättivät Hangoon 2-3. joulukuuta 1941 välisenä yönä. Tykit ja muu raskaskalusto tärveltiin, mutta jätettiin Hankoon. Suomalaiset ottivat tyhjytyneen kaupungin haltuunsa 3. joulukuuta. Hankoniemen tukikohta oli kaikilta puolin pettymys Neuvostoliitolle, ja siksi, kun rauhanpöytään polattiin vuonna 1944 Moskovan välirauhan merkeissä, Neuvostoliitto vaati itselleen vuokrailuiksi lähempänä Helsinkiä sijaitsevan Porkkalaniemen, kenties parempana pelotteena. Kun mukaan lasketaan myös Lapin sota, niin itsenäinen Suomi on käynyt sotaa kaikkiin muihin päivänsuuntiin, paitsi länteen. Ja tämä tilasto on sellainen, että minä ainakin haluaisin pitää sen voimassa mahdollisimman pitkään.